myöskin tähän kokoonpanoon ja me soitetaan nyt teille jotain 60-luvun juttuja tästä tää eka setin loppu. Katsotaan sitten, että huvittaako meitä enää sen jälkeen. Eikö me olla kaikki kulttuurilla syntyneet? Me ollaan, me on täällä semmoisia, jotka on syntynyt ennenkin 60-lukua. Minua on tehty 60-lukua. Otetaan se. Joo, Rami ja Antti valmistautuu. Tulee yksi biisi vielä ja sitten tulee sen jälkeen, pojat tulee kehittämään. Hän on toivonut tätä biisiä vuodelta 86. Tämä on Villiläinen tarina, joka kertoo Desperadosta. Oh, wow! Ja ajatelkaa, miten lapsellinen bändi on Eagles, koska heti kun Venä oli tehnyt tämän Desperadon, niin nekin teki saman nimisen biisin. Mutta sitten ne totta kai ne löi sen biisin läpi, koska ne on paljon kuuluisempi kuin me. Mutta tämä meidän Desperado on paljon parempi. On!